Suomalaisittain etukäteen kaikkein kovin haastaja Italian Carolina Kostner, kolminkertainen Euroopan mestari, lisäksi 2 EM-hopeaa, MM-tasoltakin hopeaa, pari pronssia, todella kova luistelija, siitä ei pääse mihinkään, mutta maalaamatta mitään seinille, niin heikon päivän tullen Carolina on kyllä sitten saattanut romahtaakin. Toki oli eilen vahva. Sellaiseen romahdukseen en nyt usko ollenkaan, koska Carolina Kostner on todella hyvässä kunnossa. Hänellä on loistava ohjelma ja uskoisin, että hän tulee olemaan aika suvereeni, mutta annetaan hänen ensin luistella. Kolmoisflippi liukuvaan hyvään alastulokaareen. Kostner on tällä kaudella luistellut aika lailla helppoja vapaa-ohjelmia, mutta nyt on kyseessä Euroopan mestaruus. Ja flippi on tullut mukaan kuvioihin. Ja tuo Kostnerin liuku ja askeltaminen on kyllä aika uniikkia. Pieni notkahdus tuossa kaksoisakselin alastulossa ei salli hänen hypätä kolmoistulppia siihen perään, vaan vain kaksois. Kolmoistulppi, kaksoistulppi yhdistelmä hyvästä vauhdista. Mutta aika lailla helpoiksi jäävät nämä siirtymät hypystä toiseen. Kolmoissalkko. Pientä tuollaista haparointia kieltämättä useammassa hyppyelementissä jo. Kolmoissalkko, kaksoistulppi, ykköstulppi. Mutta kyllä Carolina Kostner nauttii luistelustaan. Hymyssä suin hän tuolla liikkuu. Tyylikäs lienee se
joka tästä ensimmäisenä mieleen tulee. Tyylikäs nuori nainen, tyylikäs suoritus. Hän on tuore Grand Prix-voittaja ja Karoliinan kohdallahan tilanne on se, että hän tulee saamaan osa-aluepisteitä kyllä ihan samalla tasolla kuin Kiira Korpi, todennäköisesti jopa hieman enemmän, joten kyllä tässä nyt niin kävi, että tässä nähtiin kilpailun uusi kärkisuoritus, ei siitä mihinkään pääse. Pientä haparointia, mutta ei isoja virheitä, joten Karoliina Costner on aika lailla tiukasti kiinni jo uransa 4. Euroopan mestaruudessa. Kyllä Karoliina Costnerin tämän päivän luistelu todellakin on ollut hyvin ilmavaa, vapautunutta. Vaikka näitä pieniä virheitä sinne tuli, niin hän on niin hyvä vauhtinen luistelija, valtavan liukuva on tuo valmistautuminen näihin hyppyihin. Tuossa muuten 2 jalan alastulo, mutta sen kyllä tuomarit huomaavat. Mutta se ei nyt tässä vaikuta siihen, mikä tuo pisteitä. Pisteitä tuo se, että hän pystyy alusta loppuun saakka todella monipuolisen liikekielensä avulla ilmentämään tätä musiikkia ja olemaan läsnä koko ajan tässä koreografiassa. Piruetit olivat laadukkaat ja hänen askeltaitonsa ja monipuolisuutensa niissä on aivan ainutlaatuista. Vertailussa Kiiraan ero on pieni, molemmat tekivät virheitä. Jos aivan täydellinen onnistuminen olisi ollut molemmilla, saattaisi tilanne olla silti sama. Ja tuo ero osa-alueissa kasvaa vapaa-ohjelmassa minusta luontevasti suuremmaksi Kiiran ja Karoliinan välille. Lyhytohjelmassa se oli pieni se väli ja se oli aivan oikeutettua. Kyllä he niin lähellä toisiaan ovat kaksi huippuluistelijaa. 103 pinnaa riittää kärkeen ja katsokaapa tätä. No niin, pulinat pois. Näin se on todettava. 120 pistettä vapaa-ohjelmasta, enemmän vielä selvästi kuin Korobeinikova, ja näin ollen kilpailun kärkipisteet siirtyvät uudelle 10-luvulle, jopa sille seuraavalle.